Ja tervepä terve, ja nyt olisi tarkoitus aloittaa Minecraftia kuvaamaan. Siis, modipaketin nimi on Tekkit, ja tarkoitus olisi aloittaa uusi maailma. No, laitetaan vaikka YouTube. Joo. Noi. Kaikki on kunnossa ja sitten voidaan aloittaa. Ja, no. Hyvä. Noin. Ja, okei, no. Ensimmäisenä sitten otetaan puuta tietysti. Joo. Tää on todellakin nyt ensimmäinen video ja ei hieman hankalaa keksiä jotain sanottavaa, kun ei ole asiaa pahemmin. Ja no. Hetkinen. Joo, täällä ollaan taas takaisin ja jatketaan. No. Nyt on parempi. Joo. Tarkoitus olisi todellakin sitten niinku no, en minä tässä nyt vielä niitä mietiskele. No, kumminkin. Kaikenlaista kivaa pientä olisi tarkoitus alkaa tekemään. Toivottavasti nää mun äänet on muuten. No. Ensimmäinen video, niin ei se mitään, jos ei olisikaan. Ui! Mistä toi creeperi oikein tuli? Onks tää luola jossain tai jotain? No oli mitä oli se räjäytti mun crafting tableni. Tehdään kivityökalut. Otetaan vähän lisää kiveä ja sitten olisi tarkoitus niinku tehdä tommonen aloituspeissi. Tai niin sanotusti alkukoti. Toisin sanoen. Sitä en tähän tee. Vaan etsin jonkun sopivamman paikan ja minä en teitä halua tänne inventoriini. Jasso. Siellä on edelleen. Mitä? Mistä noita creepereitä nyt oikein tulee?
Voisitko räjähtää tai jotain? Räjähdä. Siis niinku... Mistä noita creepereitä nyt oikein tulee? En ymmärrä. Creeperit vaan ilmestyy jostain. Ne haluavat pilata päiväni. Ja kaikkien muidenkin. Jaa, täällä on tällainen luola, niin ne saattoi kyllä tulla jostain täältä. No, ei sen väliä. Täällä on viidakko. Mennään sinne. Mennäänkös? Katsotaas. Joo, me mennään sinne asumaan. Mut ensin katsotaan mitä täällä on. Siellä on vähän hiiltä. Otetaan hiilet sieltä mukaan. Ainakin. Joo, ja tämä versio Tekkitistä sitten siinä on... Jos tiedätte, että Tekkitistä on eri versioita, niin tää on sitten se versio, missä on näitä Galactic Craftia ja sellaista kivaa. Jos tiedätte. Joo. No. Sitten katon tuolta yhden jutun. Joo, tää on nytten tommonen noin pitkä. Ei kovin pitkä, mutta jotenkin. No. Katsotaan nyt mennään siihen ensimmäiseen yöhön, niin eiköhän se siitä sitten. Täällä on vähän lampaita, hyvä. Paitsi että... Olisiko täällä jotain muuta? Haluaisin nimittäin sapuskaa. Ruokaa vähän olisi mukava saada. Järjestellään inventoria vähän. Tuolla on sikoja. Käydään ottaa ne tuolta. Toi oli lakipiikki. En kyllä tiedä mistä johtuu. Saattaa johtua siitä, että kuvaan. Mitkäköhän minun maagiset FPS-säni ovat? Ihan hyvät itse asiassa verrattuna. Nyt otetaan vähän puuta taas. Joo, tähän näin tehdään ensimmäinen pieni luolakoti. Tai sellainen maan sisään kaivettu koti meille tänne. Siihen crafting table.
Sitten uuni. Sitten tehdään ovi. Se on erittäin tärkeä. Sitten otetaan vähän hiiltä. Tehdään pari tortsia. Joo. Onkos täällä mitään muuta? Kuparia. Sillä me emme vielä tee yhtään mitään, mutta pian teemme, kun saamme tehtyä kaikenlaisia mielenkiintoisia laitteita. Joo, todellakin. Olen aloittanut tämä Minecraftin pelailun täällä tietokoneella vasta äskettäin, niin en vielä ihan hirveästi näistä modeista tiedä. Tiedän niistä kumminkin, kuten Tekkitistäkin, niin kyllä minä näitä Buildcraftia ja kyllä minä hieman Galacticraftiakin tiedän. Kyllä näitä olen Tekkitin videoita kattellut, niin Tekkittiä on todellakin niinku kattellut, niin kyllä minä sen verran tiedän. Joo, tässä on tämmönen pieni. Siitä saadaan saman tien tämmönen pieni nurkka tänne meille. Laajennusnurkka. Jaha. Ja tää muuten alkaakin kohta olemaan tässä näin. Otetaan vielä vähän noita pois. Jaa, siihen meni toi pikakse ja me muuten nyt lopetetaankin tähän näin tältä eräällä ja se ois moi moi.